Valmis. Yksi. 2. Aja. Lähtö hyväksytään ja se on viimeinen lähtö matkassa. 1 Find Out avaa laadulta johtopaikalle. 2 Bustling King toista pitkin tuntumaan. Kiolahevosen perään 3 Adolf. Hieman rakoa seuraavana kohti kurvia numero 4 True Noise ja 2 viimeistä numero 5 Nazareth ja 6 Reverend Drake. 2. Kaarteessa sortuu laukalle numero 2 Bustling King. Lauka jatkuu edelleen, kun takasuoralle mennään. Kiulapaikalla Juha-Matti Paavalon kipparo numero 1 Find Out. 2 pitkä. Hylätään numero 2 Bustling King, Henry Alakorpi, pitkä laukka. 4 True Noise ja Veera Vekola seuraa nyt johtavaa ja avauspuolikkaa väliaikaa on 24-0 ja sitten revittävät toista rataa pitkin vauhdikkaasti eteenpäin. Numerot 6 Reverend Dread ja 5 Nazareth. Ja kun mennään takakaarteeseen, on siirtynyt numero 6 Reverend Dread johtopaikalle. 5 Nazareth tulee nyt toisella ilman vetoapua. 1 Find Out seuraa johtavaa. Sisärtaavetkin seuraavana 3 Sam Adolf tuntumassaan numero 4 True Noise. Ohjelman neuvosnomistajat ry Mikko Lähtö. Viimeinen taisto lauantai-päivässä on etusuoralla. Ja kun 1000 metriä tulee täyteen, siirtyy numero 5 Nazareth tuulen haatujaksi. Ja 1000 metrin tahti on lukemissa 19,0 tuonne 14 hujakoille edellinen 500, joten vauhtia pidettiin. 6 Reverend Dread jatkaa nyt johtavan takana. Sisärtaavetkin 3. 1 Find Out. Toiselle on edennyt numero 4 True Noise ja tämän perään toiseen ulos numero 3 Sam Adolf. Viimeistä kertaa mennään takasuoralle. Matkamaaliin 650 metriä. Kiolapaikalla 5 Nazareth tuntumassaan johtavan takana 6 Reverend Dread. Ja juoksua tulee täyteen 3 500 ja väliaika kuuluu lukemin 16,0. Vauhtia ollaan pidetty ja sitten lähdetään kohti viimeistä 500 metriä. 16,8 on Perhon rata ennätys. Ja nyt katsotaan sitten minkälaisia lukemia vaihtuu. Vauhtia äityy viimeisillä 100 metreillä. Kielapaikalla 5 Nazareth. Johtavan takana numero 6 Reverend Dread ja toisella tulee numero 4 True Noise, sitten numero 1 Find Out ja 3 Sam Adolf maalisuora jäljellä. Ja 5 Nazareth jatkaa johtopaikalla. Se juhli myös kesäkuussa täällä Perhossa. Ja katsotaan tuleeko vuoden toinen voitto. Hyvälle vaikuttaa, mutta ulkoa tulee uhkaa. Johtavan takana pussissa 6 Reverend Dread, toisella kamppailee 4 True Noise. Mutta kyllä se on sillä tavalla, että Nazareth nakuttaa 100% kauden täällä Perhossa.